vieraanamme on Joku. joku. Jatska 98. Joo. Jontska 98 vieraanamme. Mennään peliin. Ään. T. Nyt. Ja ollaan samassa. Vierekkäin. Ja sä oot siellä. Oota, mikki pitää vissiin lataa. Joo. Noniin. No ei se alkanut vielä. Ei ookaan. Ei Mikä ihmeen OP-viikko tänäänkin on? En tiedä. Miten niinku OP-viikko? Hiljaa! Mä sanoin tälle Jannelle. Mikä lähettää mulle viestiä kuka. Mun teksturipäkissä timantti on kakka. Et oo tosissas. En minä tiedä, mä tein läpällä siitä kakka. Sulla on aika hyvä tekstuuri ja lähetä mulle. Oi, mä lähettäisin... Voi hemmetti, alkoiko matsu kuin paskas. Tietysti... Jonne... Nyt lähti. Expat. No niin, expa tuli. Mä sain aika liikaakin expaa. Onko kivaa saada liikaa expaa? No 22 expaa tuli tosta. Voiko expaa olla liikaa? Ei. Joo, ei. Onko sulla bovia? Eiku mulla on bovi. On mulkin bovi. Vois bovata jonkun Jonne alas. Tapetaan toi kukaan tossa meidän Voi keskellä. toi porno Jonne menee tuolla tonne Jonne saadelle. No sinne meni etsillä koko jätkä. Etsille. Kaikki on aina etsillä. No kun niin mulla ainakin, koska mä oon liian hyvä PvP-tää. Sitten mä tuun sinne saadelle nussiin kaikki hevosen sieltä. Ai. Varo sua joku Jonne ampui mua hevosellaan tosta. Se vetää tuolla keskellä. Mulla on render distance täysin. LOL! Tässä meidän keskellä ei oo ollut ketään. Täällä on kaikki ihan luuttaamatta. Ei mä asun takana. Peppu. Mäkin tarviin kamaa. Peppureina. Hei vittu tuolla keskellä joku homo. Bovitan se etsillä paskaksi. Vittu kaikki osu siihen. Onks Nyt sulla tulee Etsat toi yksi, joka tänne tulee. Vai metsäsi? homo. No. Yhdestä hitistä. Heippa. Se meni sinne. Saatana. kun on koviksen sanat saatana. Onks sulla mulle arveita? Oota. On hyvä povaa. Ei oo arvoita. No voi kusi. Nyt lähtee expat täysin. Munakuusi. Hei, oota hetki. Noniin, jatkuu. Mä oon taas täältä. Nyt mennään tänne. Nää tänne Jonnen keskelle. Mä sain nice. Tai passaa tuo. Hei, mulla on arrovet sulle. Okay. Helvetti, ne menee yli. Voi hervosen paskaa. Vittu, mä juon tästä strength-poten, niin toi hommo menee Onks ihan kova itse. PvP tää? No vittu mieli. Ja mä otin mun joka itse levii. Sä vaan pistät siis. Niin. Joo, pistele sä nää kaikki, niin otetaan sit lopussa fight. Okay. Aika reilu. Sulla on Eikö 2 siis- vielä hoideltavana. Nyt tulee yksi. Yksi Siellä tulee. on Jon. Etsillä levis. Mitä? No hei, nyt tulee yksi. Jorkkeli PvP, apua. Tuu äkkiä tänne alas. Vittu se homo on tuolla. Voi vittu se teki tommosen seinällä. Nyt on vaska mennä. Se tappaa. Hei se Jonne, mä vaan ounaan nää kaikki täältä, mutta toi Jonne on tuolla. Voi hemmetti se povaa mua. Etsillä osu siihen. Siis sä teet kaiken niinku etsillä. No kyllä, kun mä tapaan kaikki niin helposti. Ai saakeli toi hommapeli ampuu mun hevosella. Kai sä Mä Enderpearlilla ehkä sen saadaan. Onks sun Hevo- soppaa mulle? Mä voin vetää sen turpaan. On mulla tossa soppaa. Nyt mä voin rektata sen läskin. Ihan itsellä. No Hei tää katkaa pois. rektaa se. No niin, nyt lähti. Mä oon täällä ihan paniikissa. Noniin. Otetaan tosta Bobby Puts 1. Nyt lähti. En mä sunkaan tiimi oo tuolla. Tippu. Keskelle. Pum.
Mene pappa alas siitä nytten pappa. Noin. No niin, oota hetki. Tehdään areena. Voi lol. Come Monesko on. osas tää on? Ai mun Skywars-osa. Ne. 10. Oot vittu, sä venet enemmän. Mulla on varmaan jo 8 vasta. Koska me ei Oi! Karhuherra Peppu. Oota. Mä voi vetää ilman armoreitakin. Tuu tähän rakentaa. Oi herra jumala, tästä tulee niin pitkä matsi, että ehe. Tuu nyt tänne oikeesti. Ei Joo, mä kerron vähän inveen paskaa pois. Hei. Ei hemmetti, toi mun Jonne lähtee pois. Lelu. ei ala vielä. Joo, mä otan blokkeja tosta nyt. Ootapa syön paskaa vielä. No onks sulla mitään ruokaa? No ei tietenkään. Ois tossa ollut pari omenaa. Mäkä vois käyttää kyllä pottuja, mutta... Noin. Olipa hieno. Häh, Mikä? lol. Mä tuun sinne myös. Mä otan ruokaa täältä. Ruokaa. Tää on ruokaa. Tällä on muuta persuksille tällä. Bim. Hei tarkkana. Hei tossa 32 pihviä. No voi hemmetti, mä oon just etsimässä. Älä nyt helvetti! Lol. No paskamatsi. Helvetin hyvä matsi. No miksi sä teit noin? Ei ollut reilua. Eli tämmönen matsi tällä kertaa. Jos tykkäsitte, niin sitten tykkäsitte. Tämmönen matsi tällä kertaa. Nähdään ensi osassa. Moi moi!